Kello 11.08. Tero on aikaisemmin kertonut muille asukkaille laajasta ystäväpiiristään. Vähän eri asia, jos tulisi kaikki, jonkun meistä kaverit, sun kaikki kaverit tulisi tänne, niin totta kai se nyt varmaan... Se on sun idea. Niin, mutta siis, että kyllä se nyt olisi kaikki tuttui toisilleen, kaikki tietäisi miten toimitaan, niin se on täysin eri asia. Niin on, koska silloin on... Mä yritin tässä oikeasti selittää. Niin puhu, mutta siis sä oot puhunut ton jutun jo taas, mä oon kuullut ton 20 kertaa ton jutun. Ja mä oon joka kerta ollut siitä eri mieltä. Tiedätkö, mä sanoin, että sä tulit kyllä väärässä kohdassa, koska nyt me puhuttiin eri asiasta, mutta nyt Tero käytti esimerkkinä vanhaa esimerkkiä, että minkä takia se käytti esimerkkinä sitä kaveriesimerkkiä. Nyt ei ollut kyse enää siitä kaveriasiasta itsestään, vaan nyt puhuttiin, miten rakennetaan. Mä oon kuullut ton esimerkin 100 kertaa. Niin, mutta siis nyt oli puhe siitä, että miten rakennetaan mielipide ja näin, niin se ilmoitti vaan sen, että kun hän sanoi, että tästä kaveripiirijutusta, niin sen takia hän lähti rakentamaan. Läppä. No. Mä oon kuullutta. Oikeesti mä oon kuullutta. Joo, no mä en oo kuullut. Joo, ole hyvä. Niin. Ja mehän tässä keskusteltiin, mutta sä oot jo lähtenyt. Tässä mulle tulee mieleen just se, että mä selvitin, että onko täällä liian nuorta porukkaa jotenkin silleen, mutta siis semmonen tietty järjestelmäisyys. Mertsi. Herää seuraavaksi. Ei kannat mennä tuon. Minne? Keittiöön. Miksi? Kilahtaa. Ai jaa. Kerro lisää. Ei mä viitti. Kerro. Ei mä viitti. Kerro. Siellä ihmiset keskustelee nyt oikein. Eikä. Ja laajat on kaveripiirit ja otos kaveripiiristä tänne ja... Just. Selvä. Ja just. Oh! Joo, ei. En oo me. Hyvä, kun sanoit. Ja sit semmosia kommentteja, että just tota mä tarkoitin, että just tota mä tarkoitin. Et siis, mä ymmärrän ihan täysin, mitä sä tarkoitat. Ja siis mä oon kyllä ihan nyt samalla aaltopituudella kuin sä ja... Niin, ja sit jos mä kommentoin johonkin väliin, kun meni eroon, niin sitten just tota mä sillä toiselle sanoin, että just noin ei kuulu. Se on... Mä oon liian impulsiivinen ihminen tollaiseen keskusteluun. Sama. Nyt puristaa toi Tero. Ollaan vaan niin erilaisia ihmisiä, että ei vaan pysy hermoni kurissa. Se nyt on ihan rautahermo ite, niin se selittää rauhaisen ja hiljaisen äänellä samat tarinat, mitä se on selittänyt 1000 kertaa. Ja se ei ole vaan mun tyyli ja sit siihen helposti menee hermot. Onko Terolla mitään muita tarinoita kuin se yksi, mitä se on kertonut? On siellä niitä. Tois se hyvä saada Teron kaikki laajat kaveripiirit tänne, niin näkiset, kuin hienosti laaja kaveripiiri täällä toimii. Mikä niissä tarinoissa oikeasti ärsyttää? En mä tiedä, ehkä se tyyli kertoo ne. Ja sit se kova vaatimus, että kaikki käyttäytyisi samanlaisesti ja hänen kaverit käyttäytyy samanlaisesti, niin mä sanoin, että kyllä mua olisi ainakin helvetin tylsää, jos tyyli olisi tämä ollut kaikilla tämän vähän yli kuukauden, mitä täällä on ollut. Kello 13.21. Niko ja Andreas juttelevat terassilla Mariannen ja Sherilyn käydessä omaa keskusteluaan olohuoneessa. Juuhan on pyydetty päiväkirjahuoneeseen. Paitsi se limanuljaska on tuo päiväkirjahuoneessa. Kai se tuo jotain hyviä uutisia. Voiko sä aloittaa lauseen, että mulla että ennen Big Brother tuloa mä oon rikkonut tiettyjä sääntöjä. Mä olisin ja little piggy. Ja little piggy. Siinä on kyllä ihminen, jos niin lähtisi talosta, niin mä en oikeesti edes meinais halaa sitä. Mä varmaan vaan oikeesti kiljasin niin onnesta tai silleen niin nyt se tulee. Mulla on sitten taas enemmän viharakkaussuhde siihen. Esimerkiksi niin viikkotehtävän aikana, kun me oltiin bussissa, niin mulla oli sen kanssa tosi hauskaa. Mutta sitten taas nyt tänä ja eilen on taas ollut niinku just semmoinen, että niinku jokainen asia rassaa ja ottaa päähän. Joo, siis kyllä mullakin, niinku, että kyllä mä sen kanssa toimeen tuun silloin tällöin. Niinku, mutta
Et mua silti ärsyttää, kun mä tietäisin, että se olisi, niinku, tilanne olisi aivan eri, jos täällä olisi tietyt henkilöt vielä talossa oikeasti. Niinku, että koska sehän ei oikeasti ole tommonen, koska nythän se on taas semmonen, mikä se oli silloin ekoina viikkoina, milloin niin, se myönsi esittävänsä. Nyt se niin paljon taas persettä joka suuntaan. Ja tällaista, niin Sitten mä ihmettelen, kun niin moni niin tyttö tavallaan tykkää Mertsistä, että se on niin herttäinen ja semmoinen, että sitten mun mielestä Mertsi on vaan niin manipuloiva ja yrittää saada ihmiset sen puolelle ja siinä mielessä rätsästää niin puhumalla sitten taas. Mä en koe sitä hirveän aidoksi. No Andreaksen kanssa meni kans totaalisesti poikki, mutta sitten Andreaskin, se kyllä pystyi niinku kääntämään uuden sivunkin. Et me puhuttiin asiasta ja aloitettiin alusta, koska mulla oli myös sitten toki sama Andreasta kohtaan, koska ihminen ei pysty katsomaan, niinku, tai mä en pysty katsomaan niinku, silleen neutraalisti ihmistä, joka suhtautuu muhun tosi negatiivisesti. Niin, ja sitten sama Niko. Nikollahan meni ihan leikkas kiinni mun kanssa. Mutta mä en olisi Mariannesta ikänä uskonut, jos niin Mantas sanomat pitää oikeasti paikkaa, miten se ja osaksi mä oon miettinyt siitä ihmisestä, mä oon tykännyt siitä alkupäivin oikeastaan, että mulle se oli yksi ihan hailee, että huiskuttaako sen saatana toi aidon valkea ihonkaan täällä joukossa vai ei. Mutta sitten, koska meillä on oikeasti yksi ihan sika, siis semmoinen yhteinen tuttu ja yhteinen asia, mikä me molemmat tiedetään, ja se tietää siitä asiasta ihan sikana, niin sitten mä ajattelin jo senkin, että ehkä mulla on sit hauskaa, että me pystytään puhumaan niin, ettei kukaan ulkomaailmassa ymmärrä sitä, tai silleen, että ketä henkilö on kyseessä, ja tälleen, mutta en mä tiedä. Ja sitten kun mä tiesin sen, ehkä ajattelin, että mä joudun tonkaan ehkä olemaan ulkomaailmassa tekemisissä vielä joskus, niin sitten ihan senkin ajatellen annoin sille vähän tilaa silleen, että ihan sama, mutta No mulla on vaan semmoinen, että Marianne on niin epävarma itsestä eikä yhtään tiedä ketä on. Ja just se, että ne mielipiteetkin se menee, just se mitä tai niiden kuppikunnassa, mitä mieltä ollaan, niin hän on samaa mieltä, mutta sitten hän puhuu eri asioita ja sitten kun tulee toisten mielipiteitä, ja sitten se lähteekin niihin mukaan. Ja sitten siis hän on koko ajan se niin diplomaattinen niin sanoisi, että hän ei halua satuttaa ketään ja hän, ei, hän ymmärtää tämän kannen ja hän on kummankin puolella tässä. Ja sitten kuitenkin mä en tajua sitä, että jos asiat on miten monta on arvannut tai tälleen, niin mitä tuossa pollotti silloin tiistai, keskiviikkona, olisi repinyt pillun karvasti. Oman tunnon tuskat.